Good morning, mates. Me just herättiin. Me kello jotain 8. Ja me menin nukkuun vasta joskus yhden aikaa. Ja sitten mun piti vielä laittaa herätyskello yöllä, koska mun piti mun vlogi julkaista. Ja sitten, niin. Ja nyt me lähdetään aamupalalle. Käytiin just aamiaisella. Se oli maukasta taas kerran. Ja nyt me tultiin takaisin makoilemaan vielä, koska me lähdetään varmaan vasta tuossa puolen päivän aikaan tonne kauppoja kierrätään. Mutta vähän lepiä ennen sitä. Kello on nyt vasta 9.13, eli tässä olisi muutama tunti aikaa ennen kuin jaksaa liikkua ehkä. Sulla on sairaus. Minne? Uudelle. Kello on nyt jotain. Paljon se on? 11. Ja edelleen meikkaus jatkuu. This is not a fast thing to do. Siellä pitää sun meikata. No siihen nyt menee 5 sekuntia. No ehtä se tehdä sillä aikaa, kun mä vähän meikkaan. Kieltelyhän. Nyt on kutritkin ajelluksessa. Pitäisikö munkin tehdä jotain näille hiuksille? Vois olla. Hyi, älä nyt suihkuta muusinkin saajas. Are we ready to roll? Joo. Kyllä. Tää vielä telkkari sammuttaa. Televisioni. Sammu paskaa. Miksi tää ei sammu? Noi. Vuodesti kaulutetta. Missäs minun laukkuni tuolla? Miksi mulla on paasit omassa? What are those? What are those? Joo. Eikä ole muuta. Mä voin katsoa tempeleitä. Niin. Tämä onko kesä lomalla olisi? Tiellä etelässä. Taas. Kukku. Kuka? Kuka? Pois. Let's go, you bastard. No hirveä rapsu tuolla mun kynsillä. Joo. Mä näen vähän vitun läskeltä. Let's go! Minne me ollaan menossa? Stockmannille ainakin näin alkuun. Mitä? Kuka oli? Joo.
ei kukka siitä kohdalla. Minne me tullaan? Mikä ihmeen digitaalinen sovituskoppi? Mikä se on? Faran. Tää. Voitais kyllä. Ja poliisitkin on jo yksiköt soitettu paikalle teidän tekemässä. No. Sosiaalista. Ja ruuat ovat saapuneet. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Oliko hyvää? Ruuat on syöty. No niin, hotellille palattu ja seuraava operation on. Siihen tarvitaan. Neikit kaksi palettia. Niin, haluatko ne vähän tähän päälle? Sun pitää kertoa, mitä me tehdään. Joo, me ruvetaan siis askartelemaan näillä scissorsaksilla. Ja koska me ei löytty sopivia farkkuja, missä ne viilot tässä, niin me tehdään näihin... Ostettiin molemmat uudet mustat farkut ja tehdään näihin vanhoihin viilot. Niin! Ettäs tiedä! Ettäs opettelette siitä elämää. Tohon kohti olisi ehkä aika hyvä. No ylös. Eikö se kuulu olla polven alapuolella? Haluatko sen tänne? Täh? Se ei näy mihinkään. Tähän tulee aina tämmönen. Se pitää joko tehdä tähän päälle tai vähän tähän ylle. Tee siihen, mihin se kuuluu. Mä en tiedä. I trust you, my friend. Okei, mä teen vaan johonkin ja katsotaan, mikä se tulee. Mä käytän siis tätä ihan vaan sillä, että tää ehkä jostain tulee tähän. Se jos... No. Mitenkä työ etenee, mestari? Master of the universe. Joo, oikein hyvin. Taas toinen. Tässä ainoa niinku, mikä voi käydä, että mä leikkaan sun polveen vahingossa. Siis ei se tietysti vaarallista oo, että... Niin, no, mä luulen, että ne merkit sen takia, että se on haavoittu housut pois jalat. En! Ai. Mä leikkaan nyt, mä vaan sille, että mä teen suoran viiva, että mä ihan vinnan leikkaan. No niin, selvä. Oh, jännitys tietysti. Mitenkä napsaa? Näitä pitäis vähän rispata vielä. Joo, joo. Osaat sä. Au! Au! Ei siis muun sattunut, mutta sanoin vaan alkussa sinä. Valmis! Joo. Jotkuthan on semmoisia, että niissä on oikeesti vaan toi viilto, että niissä ei oo mitään. Niin. Mutta pitää vaan vähän rispata. Niin, ja kyllä mä haluan, että ne niinku näkyy johonkin edes. Sitten kun niitä kohtaa vähän. Haluutko ne vielä, niinku, että leikkaanko mä siitä semmoisen palaa irti? Mä teen vähän niinku, vähän teen semmoisen ihan pienen tästä koloon. No ehkä ihan... Se voisi olla parempi. Niin, ihan sille, että joo. Sä oot se taiteellinen johtaja tässä tilanteessa. Kuten aina, elämässäkin. Just. That's what you wanna hear. Ei täs mitään. Ei täs missis mä näis. Nyt en koskaan näin missis. Oot sillä on puku päällä ja oh. Muista syystä. Yli vähän tommonen vino. Mutta ei sit tarvi kun rispata vähän, niin sehän ei. No niin, rispaa sunka vastaus kaikki. Joo. Katson sen rispauksen jälkeen sitten. Joo, joo. Se pitää kyllä ehkä... Sä oikein kaivoit niillä mun jalka. Käyrä. Ja mä menisin upottaa se silleen sun niinku nahkaan. No mä en ottanut niitä sitä varten, että mä voin leikellä täällä housuja, niin vaan ihan niinku kynsiä. Elä piti valehella kuitenkin.
Noin. Sitten me tarvitsis rispata, niin me pitää se tehdä kyllä ilman, että ne on sun jalassa, koska se pitää niinku raastaa näin. Niin mä raastan sun koko jalaan. Noniin. Ja sitten selkeä. Next victim. Et sä itellis jotenkin ylemmäs? Ei vähän. Miks? Testaa. Noniin, eli sulla itellis siis paremmat. Ei, mä en yhtään tiedä missä kohtaa se kuuluu olla. Ja sen pystyy säätämään sitä, että se itellä housuilla pystyy ymmärtämään. Housulla? Niin siis, että mihin kohti vedät se housu. Mulla on niin, että pystyy säätämään. Asemalla käydä leikkaamaan. Ja kerrohan, kuka me nähtiin äsken tuossa. Oi niin, me nähtiin se Hottiksista se tirppimies, mikä se nimi? Mä en yhtään muista, mikä sen nimi on. Mä en muista nimeä yhtä. Joku tirppi se, siis tirpiksi. Se hirveä. Mä kyllä niin rumaa myös luonnossa. Siinäpä ei. Ai! Se vaan, että se polvissa on vähän tämmöstä ihkoa, mikä on vähän. Tultiin ihan Helsinkiin asti näitä housuja leikkelemään. Kyllä. Dammit. Joo. Raastaminen alkakoon. Joo, se on kiva. Mä ehkä raastan tässä myös oman käden, mutta... Oi vittu! Duunausmestari työssään. That's me. Ja valmis tuote. Se on valmis. Oh jee. Yeah. Oh jee. Yeah. Voitais samalla esitellä meidän ostokset. Missä on? Tehdään se. Let's do it. Tärkeimmät ensimmäisenä. Kun on laskeilykuuri on mennyt. Pitää sitä syödä, ettei pesi lahtumaan. Hei, mä pitää juo näin. Ostin tämmöset smothiet. Smothiet. Smoothie. Marli smoothie. Voi sanoa myös smoothie. Voi, jos haluaa. Coca-Cola. Intro. Mikä ylläri. Ei me vielä ihan kaikkea juotu eilen niistä edellisistä. Esimerkiksi mä ensin muun esimerkiksi. Ihan sama. Mä luulen, että sä esittelet kaikki. Voin meistä kaikkikin. Kaikkikin. Tässä on mun ostos. Mulla ei kuin kaksi. Toinen on tämä, viinen mustat housut. High waist mollit. Tosi hyvät. Toinen ostos on helvetin isossa pussissa. Mä vähän tohon valoon, kun... Helvetin isossa pussissa. Helvetin pieni ostos. Eli tämmönen... Vähän kirroille. Suotan. Tämmönen pipaa. Pipaari. Tosi... Tää ei tällä hetkellä... No ei se tässä valossa erota, ettei se käy sukkiin. Käy yhtään hiuksiin. Yritetäänpä näyttää sitä väriä jossain. It's burgundy. Tauluvalo. It's burgundy. No kuitenkin. Mut siis se ei käy mun hiuksiin, mut mä aion väreitä mun hiukset viikonloppuna, niin sit se käy. It's a secret, minkä väriseksi on. Koska mä en tiedä itekään, mitkä niistä tulee. Usein väriseksi. Esittääks mä sun? Esittelessä mä. Esittelessä kun mä en jaksa. No en mäkään. No näytä nyt vähän. Meillä on ihan väärä kuvakulma sen takia, että ei kato onnistu. No joo, kyllä. Täältä kuvata. Mä astin uuden taakin. Sinisen. Se on hieno kuin... Kaikki. Laura osteli vähän enemmän kuin mä. Sitten mä ostin samasta kaupasta, eli Veromarista paidan. Tällaisen. Very beautiful. Mä löysin sen Laudalle. Oh, beautiful. Onlista. Tähän takkiin käyvän huivin. Ehkä käyvän. Niin, koska siis mä olin makutuomarina, että käykö se siihen. Niin se on aina vähän kyseenalaista, koska mulla ei minkäänlaista väriä silmää, että mikä käy mihin. Sitten ostin puhelimeen uuden johdon. Mintun vihreän. Magee. Looking flagger. Ja sitten minäkin ostin ne mustat farkut. Mut ne on eri. Ne on Aleksit. Eikä oo. Mitä? Ne on mollit. Mä ostin väärät. Oh my god. Sä viitit sä niitä? En. Oh my god.
samaa. Laita ne jalkaasi. Enkä laita. Siis mulla on tällaiset mullut eri väriset. Mutta mun pitää kyllä vaihtaa noin, koska mä en halua ne. Mä en tykkää, kun on liian korkea vyötäräistä. Damn. No, hyvä, että katsottiin. Voinko huomenna vaihtaa ne? Nyt aletaan tehdä jotain. Onko sulla jotain eri vaahtoa kuin toi tuoksu värillä? Joo. Käytin hotellivaahotista, laitan vähän lisää jotain peitä. Just. No niin, ja lopetamme tämän päivän tähän. Joo. Tää oli kiva päivä. Hirveän kauan oltiin soppailemassa, meni äkkiä aika. Nyt kävin äsken kylvyssä. Housun rikkomisen jälkeen. Ja nyt aletaan katsoa tennisuutta ja syömään näitä herkkuja, niin sit tuskin hirveästi vlogimatskoa tulossa, joten palataan taas huomenna, koska meillä on luvassa vähän muutakin kuin soppailua huomenna. Ei varmaan soppailla edes huomenna. Ei mietin, niin. Paitsi Jenun lahja. Niin, Jenun lahja. Niin, Jenu! Sun lahja! Huomiseen! Et sä tee sitä juttua? En. Miks? Tee se. Heppa!